Hirveen nätti sää. Mä oon ihan palannut vittu. Nahka lähtee tuolta. Se on ihan hyvä. Tuo aurinko tekee ihan hyvää akneiholla. No joo, fiskari varmaan tänä katselen maisemmin. Nautti kesästä. Tukka kondikseen ja lähdetään sinne fiskariin. Mäo. Eilen ei onnistunut mikään. Niin mä ajattelin sitten, että pidetään vähän taukoa skedeemisestä. Nyt on uusi päivä. Nätti päivä. On kyllä lämmin. Varmaan vähän skedeä ensin ja sitten safkaa jonnekin tonne puistoon. Tätä pitäis jalat kestää skedeä. Koska tää ei oo niinku... Kaaria pystyy aina vetelemään. Vähän aikaa nauttii täällä ja sit jonnekin syömään. Tuossa on toi kyläkauppa, niin varmaan jotain safkaa sieltä jotain. Mä en tiedä mitä sieltä mahdollisesti löytyy. Katsotaan. Sitten jonnekin nauttii ton joen rannalle. Sit varmaan bussilla Karjalle ja jonkunnäköinen käsitreeni, ojentaja, hauis ehkä. Tai sitten vaan ojentaji. Ei hauis tarvii treenaa oikeesti, koska aika vähän itse hauista treenaa. Mulla on luonnostaan ihan hyvän kokoinen hauis. Ja näyttää. Ja se tulee niinku muissa liikkeissä. Niin että sitä pitäisi hirveän treenata. Kun ei mulla ole se, että pitää olla, tai että pitäisi olla kaikista vahvin vaan. Se, että näyttää hyvältä. Paljon helpompi olla sinut itseäsi. Mäkin on niin herkkä kuitenkin ihmisten mielipiteille ja kaikille. Vaikka kaikki aina sanoo, että ei pitäisi välittää, mutta kun on herkkä ja tunteva ihminen, niin kyllä mä vittu välitän. Ja mun on paljon helpompi olla sinut itteni, kun on hyvässä kunnossa. Niin kuin mä en oo aina ollut. Vittu mä oon tästä painanut 30 kiloa vähemmän. Niin kyllä se on niinku vaikuttanut. Kenkien vaihtoa ja tässä on magia tällaiset puiston penkit tai tämmöistä. Jolta on jäänyt vähän kuteita tänne. Ei se mitään. Antaa niiden olla siinä ja toivottavasti löytyy. No on kuin ihan skidin. Vittu on lämmin. Paitaa pois ja skedeemään. Se saa kelvata vittu. Vittu skedeemiset skedetty tältä päivältä. Ja mukavaa tollaista aika lepposa. Jotain tollaista betonitutskaa. Sitten pitäis varmaan jotain käydä syömässä ja vetää vähän käsitreeniä tonne Karjalle. Aika vittu monipuolinen päivä sit kuitenkin. Ja siis vittu täällä nämä maisemat, tää lämpö, kaikki. Tää on ihan parasta.
Nyt vetää nyt varmaan väärä suunta. No mennään täällä. Tää on niin pieni kylä. Kaikki tiet johtaa tonne. Keskustaa joka tapauksessa. Tää on kyllä ihan parhait mestoi kesällä ja 5 kilsan päässä siitä, mistä mä asun. Aika harvoin tää tulee silti käyty. Ne istutaan johonkin syömään. 3 partin päästä lähtee vasta bussiin. Olis vittu pitänyt vaan mennä syömään ihan jotain ruokaa. Ne on vaan niin kalliit, ettei meinaa olla niinku varaa. Jos mä tuosta lähden Karjalle treenaamaan ja tälleen sieltäkin sit ei niitä busseja mene niin usein. Ne joutuu olemaan kyllä koko päivän liikenteessä ilman niinku kunnon ruokaa. Olis vaan ja sitä paitsi tää fiskarissa on niin kalliita. Ruokapaikat ne ei kyllä ois pystynyt. Mut ostin mä tosta nyt jotain eväitä. Menee taas vähän aikaa. Mä olin ennen niin tunkessa, et luulin, et tarvii jotain vaikka alkoholia tai jotain, et nauttii tällasesta maisemista tässä. Tää on ihan pitun parasta. Tää todellakaan tarvii dopea. Skedeemisestä saa ihan tarpeeksi tota dopamiinia. Kaikki. Tää on pitkä urheilu, niin siellä alkaa tulla sellaisia endorfiiniryöppyjä. Endogenous morphines on sellainen juttu, eli sisäsyntyiset morfiinit. Endorfiinit, dopamiinit. Kolmioleisiä, mä yleensä tuossa. Nyt tosta. Mä ostin tällaisen. Humalavesi. Humalalla maistettu. Sitra humalalla maistettu. Hiilihapotettu vesi. 0 kaloria. No joo, olisikin tarvinnut kaloria. Thank you.
tykät korville ja hienoa. Rushing into paradise, landing on streets of gold. There's no limit, and a blue velvet sky. Salilta lähdin tänne kauppaan kävelemään, niin yksi frendi käyttöajolta soitti ja se näki mut siis tossa, se oli tossa asemalla ja kyseli, että onks mun röökiä. Mä olin, ei mulla röökiä, mutta mä tuun kuitenkin moikkaamaan, se on hirveän hyvä tyyppi. Meni siihen jutskaseenkaan, niin siinä oli sitten tää yksi toinen. Se on yhden toisen frendi muija tai vaimo. Se on jotenkin todella vitun rasittava sen takia, koska se on sellaisessa ryhmässä tuo niin kuin päihdehoito sydämen tiellä, missä varmaan kaikki muut on oikeasti selvinpäin. Mutta se päivittelee sinne tosi aktiivisesti. Et tänään on ollut kuukauden selvinpäin, tänään on ollut 2 kuukautta selvinpäin, tänään on ollut 3 kuukautta selvinpäin, bla bla bla. Sitten se aina haukkuu sen miestä sinne, se mies on ihan vitu hyvä äijä. Ja mä en oo sit naisestikin tykännyt yhtään. Mutta ei kaikista tarviikaan pitää. Toimeen kannattaa tulla aina ihmisten kanssa. Mutta joo, kuitenkin. Niin. Lähinnä sen takia, koska se on niin siis sairas, päihdesairas. Yksi pahimpia tapauksia, mitä itse tiedän. Niin se oli kans tossa noin. Ja mä vaan sille heitin. Ei pitäisi provosoida vittuilla yhtään kenellekään, mutta heitin vaan, koska mua ärsyttää se vittu jeesustelu tai se vittu, että esittää jotain raitista, vaikka se on aina vitun sekaisin ja niin oli nytkin ihan kännissä. Niin mä olin, no mitä sun raitti se elämään kuuluu? Niin se veti hirveet kilarit. Miten niin saatanaan vittu perkeleen? Minä sanoin, että minä en vedä vaan piriä ja viinaa en vedä, kaikkea muuta kyllä vedä, vittu se nytkin se oli kännissä, etteikö se ole viinaa. Mä olin silleen, joo, ihan vitu sama, mutta on niinku typerää tonne ryhmään heitellä tollasta, kun siellä kaikki muut on niinku oikeesti oikealla asiaa. Et sä vahingoitat ittees sillä, et sä valehtelet itelle. Sit se alkoi huutaa, sinä olet minulle velkaa, vittu, lainasit piriin rahaa, vittu, jota alkoi huutaa, saatava se, mitä vittua, niinku keksii yhtäkkiä asioita. Tollasta, niin vittu mä heitin vettä sen päälle. Niin, taas vähän kaduttaa, että mitä tuli tehtyä, mutta no joo, heitin vettä sen päälle. Saatana. Ei sinä pystynyt juttelemaan sen toisenkaan kaverin kanssa. Sanoin sille, että mennään tuohon sivumassa juttelemaan, mutta se mieluummin jäi siihen. Koska ne kummatkin vetää dopea, niin mieluummin tietenkin jää tuohon käyttöporukkaan. Joo. Tämmönen tähän näin.
kävin hakemaan palautusjuomaa ja protsku Netflix-imas 8G. Mä en yhtään tykkään noista, kun ne yllättäen vetää noita rahoja tuolta. Jäi vielä muutama euro ja mulla on nyt junaliput sinne Skedekouluun. Tai niinku yhteen suuntaan on lippu. En tiedä vielä, miten pääsen pois. Mutta kyllä se Skedekoulusta pitäisi tulla sen verran massia, että mä pääsen pois. Et viimeksi nyt ei ihan niin paljon tullut, mutta viimeksi mä sain liput sitten yhteistyökumppanilta. Kyllä tässä aina jotain keksii. Semmosta. Kaikki mukaan hei Skedekouluun tämmönen päivä tänään. Jos teitä kiinnostaa Skedekoulu, seuratkaa Instagramissa Skedekouluakkaantti, TikTokissa Skedekouluakkaantti, Instagramissa Jani Laitiala tai Jani.Laitiala ja TikTokissa Jani.Mani ja Meitsi Dittarka. Käykää ottaa seurattaa. Semmonen tapahtui vielä tossa, että hän bussista. Sitten kuski niin ei lähtenyt liikkeelle, vaan se meni katsoa niitä penkkejä. Niin se huomasi, mitä mä en huomannut. Mun lompakko oli jäänyt siihen penkillä. Sitten vielä avasi ne ovet ja antoi mulle sen lompakko. Ja mä en niin olisi huomannut mitään. Kiitin sitä sitten siinä. Ja kiitän nyt vielä tässä, jos sattuisi katsomaan. Sitten tuli pari nuorta ihmistä tossa kaupan edessä just on viimeisen pätkän jälkeen. Pyysi yhteiskuvaa. Oli aika hauska. Ei ole vähän aikaa pyydettykään. Pari kuukautta sitten edellisen kerran. Ja sellaista. Ja täällä on lämmin ja aivan ihanaa. Ja hyvä fiilis. Ima. Semmonen päivä. Se on moro.